kuukaamista huoneen lämpöön noin 5 tuntia ennen paistamista. Ennen kuin paistat kinkun, tulee kinkun sisälämpötila olla plus 10 astetta. Lämmitä uuni 200 asteeseen. Uuttele ja kuiva joulukinkku. Laita joulukinkku paistopussiin. Työnnä paistomittari kinkun paksumpaan kohtaan. Paista kinkkua 200 asteessa noin puoli tuntia. Laske tämän jälkeen uunin lämpötila 100 asteeseen. Paista kinkkua uunissa noin 1,5 tuntia per kilo. Kinkku on kypsä, kun mittari näyttää 74 astetta. Ylikypsän kinkun sisälämpötila on 83 astetta. Joulupöydän kunkku, ja näillä helpoilla ohjeilla saat itse paistettua herkullisen joulukinkun jouluksi. Tai vaikka juhannukseksi.